Oikein mukavaa pikkulauantaita itse kullekin tasapuolisesti sinne tupsukkaan. Juu, se on keskiviikko. Kutittaa selkeä. Tämä se on mukavaa, kun ei meinna ylettä sitten raapimaan. No, pikkusen helpotti. Niin, tosissaan keskiviikko. Ja, siinäpäs olisi mysteeriannos. Pikkusen vaikuttaa, että toi alempi paksi niin kun hieman jopa pullistelisi. Siellä on ilmeisestikin sapuskaa. Haluatteko te katsoa paksien sisälle? Ai ette halua? Tämäpä oli sitten tässä näin. Erittäin mukavaa keskiviikon jatkoa. Aha! Sieltä takarivistä joku näköjään huikkasikin, että hän haluaa ainakin katsoa. No, sitten me katsomme. Vaikka enemmistö ei haluakaan. Kylläpäs tämä nyt menee taas hauskaksi. Ja vaikeaksi. Minä teen aina niin hankalaksi nämä asiat. Eiköhän me nyt kurkata, mitä tuolta löytyy. Nyt voin sanoa, että on nimittäin äijä se. Tiä jumaleisen. Siellä on pohjalla melkoisen reilusti possupataa, vaikka se nyt ei kunnolla näykään, mutta siellä on sitä nimittäin ihan kunnolla. Sitten 1, 2, 3, 4, onko se nyt 5? Joo, 5 chipaletta siinä taitaa olla. Noi on. Mitäs ne oli? Broilerijuustopihvejä. Niin ne taisi olla. Ja sitten tommosia mini-lihiksiä on vielä 3 tsibaaletta ja pikkuisen, mitä ne nyt on, mini-makkaroita, mini-nakkeja. Minä veikkaan, että eipä ehkä ihan kerralla tarvitse tuota settiä nykästä naamioon. Siitä saa vielä iltapalallakin syöpötellä ja suottaa olla, että huomennakin vielä on sen verran tuota tavaraa. Nimittäin 80. Joo. Possupataa on kyllä. Se ei tähän näy, mutta sitä on tuolla. Ihan riittävästi. Ja tässä on sitten pienemmässä boksissa. Onko tämä nyt perunasalaattia? Sepä selviää tuota pika. Sallattihan se taittapi olla. Ja ihan hyvää sellaista. Sellaista. Mutta minä alan tästä nyt rakentelemaan pientä herkkulautasta. Ei kyllä todellakaan kaikkia pysty ehkä kerralla vetelemään. Kyllä siinä on taas 8 euron edestä evästä ihan takuulla. Jees, mutta näihin erittäin äijäsettimäisiin kuviin ja tunnelmiin.
Niin, kylkeen. Totta kai sitten kylmäsavu lohi plus kylmäsavu juusto leipiä. Olenkos minä edes näyttänytkään teille, minkälaisia tuli kylmäsavu lohista? Enpä ole tainnut. Pieni hetki. Se virhe on korjattu hyvin äkkiä. Täytyyhän teidän rakkaiden kanavani katsojien tietää, minkälaista tuli Galen duunaamasta kylmäsavu lohesta. Voin sanoa nimittäin, että tuli aika namskuttia. Siitä yksi file. En nyt kehtänyt niitä kaikkia ottamaan tähän näytille. Mitäs olette mieltä? Maistuisiko sinulle? Tämä se kyllä herauttaa veden kielelle. Ai että, katsokaa tuota väriä. This is perfecto. Itse täydellisyys. Kyllä! Semmoisia tuli tuota kylmäsavu lohista. Ja juustat myöskin on aika herkkuja. Nää nyt tuosta yhden pökälleen näytän. Kehtaan näitä juustojakaan ruveta nyt kaikkia tähän roudailemaan. Aika. Settiä. Kyllä 80! Ettäs tiedätte. No niin, nyt Gale alkaa rakentamaan oikeaa gourmet-herkku. Vedet ja kaikki mahdolliset herauttavaa herkkusatsia. Oikein herkullista keskiviikon jatkoa ihan kaikille. Peukku ylöspäin, jos tykkäsit videosta. Ja peukku alaspäin, jos et tykännyt. Tietenkin peukun voi laittaa ylöspäin, jos sinulle maistuisi nämä eväkset. Ja jos aiheuttaa reaktion, peukku alaspäin. Ihku ja ihana lopetus. Nähdään seuraavalla videolla. Moi moi!